sieltä laatalle mentiin ja uskomattoman jännittävän matka, että kumpi voittaa. Joo, mega niin kutsen. Siihen mä olin täällä horse metal. No on tosiaan molemmat otti mairit tässä ja yleisen suosikko varmaan Paju tässä, mutta joo, Paju on kuitenkin alta vastaava sinä, että VRS Montia on alempana, mutta Niin, vissiin. Mutta meikä oli viimeksi korkeammalla siellä kuin Paju kurmaksi, 2 metriä, eikö? Ei toi ollut. Hei, no, oli maha. Viimeksi oltiin samalla siellä ja sitä ennen mä olin korkeammin. Mutta eikös TK Pajulle aika usein häviin? Kahdesti. 6 settiä putkeja, mutta ollaan pelattu niitä. Joo, tää on semmonen matchup. Viimeksi oli kyllä semmonen setti, se oli aika kiihke. Paju on kerran reuna tullut, se on siinä. Paikalla saa pitchin vastaan. Ei helppäri. Paju on sen verran. Eikö yritän Paju, että ainakin vielä jaksaa ottaa tuolla virallisen tyyliin, mutta varmaan kohta puolet on aika kiukku nousta, ja sitten alkaa sitä pyllyäkin tulemaan. Niinku alkoi olla vaan mitään jyystä. No meihin Mika on tosiaan mennyt. Paju on hittää vähän turhankin kärsivällinen. Paju on siis munkkilohtajassa, kun Pajun kanssa oltiin, niin Paju on hyvin kärsivällinen. Muuta lähti megapurilaiselle. Paju on saskanaan. Tapahtuu vähän tuo leikimispotki. No on. No niin, ja sieltä. Kärsivällisyys säilyy, vaikka rönnä tuo tuli. Mun kärsivällisyys, yksi hyveistä on kärsivällisyys tänä vuonna. Siinä kun pelaa hyvin, se ei jää tuonne reunoille hetkikään. Häyttä se sieltä. Vai yrittää se selvästi ajaa vähän sinne suuntaan, mutta ei. Vai yrittää leijaa tuossa keskellä kenttää vähän. Se on paljon varoittelee, että kohta sillä keskityneiden pantuu. Kohta tulee pylly. Paju, ei tarvitse Paju, ei tarvitse kuulla otella. Se voi leijailla tuossa. Ei ainakin ajoa tilanne pois. Ei, kun pitää olla koko ajan kieli keskellä suuntaan, että koska tulee pylly. Koska mun pylly on kuin pylly. Kyllä. Raskan pylly. Lentävä pylly. Yritin tuikata sen laserin, että laitetaan sen mässä. Tuttako tulee? On muuten soija! Eikä johdu edes biitsistä tämä. Mitä hittää? Nyt äsken taas lähti, että heti kun on reunalla palko, niin se on hyvin kuuma kama. Vielä lerpätä, yritetään takaisin, mutta ei pääse. Eikö ole, että on kärsivällisesti jyystää, vaikka mennyt jo minuutteja ukeampi. Eikö yrittää saada nyt paljon tekemään tätä tyhmää. Nyt taas toi kärsivällisesti hyöty tässä. Paju on hyvä lähteä noin kalkokompaktiin. Yllätyys! Se on jotenkin tää matchup, mikä teki Pajun voittajan teikossa. Paju on teki tosi hyvin tää hallussa. Tostakin niinku näki, että on sitä tää vähän kiinni. En muista tei, ihan älyttömän. Heti heitti eteenpäin, kun näkee, että tei. Kulta. Selvästi ei sitä päivän kohdian rakastakin. Nyt on taas valkoreunalla ja luuli jo, että sieltä lähtee. Periaatteessa se on parempi valkoilla päät sille, että puskee koko ajan päällä. Mutta kun ei sitten pikku niinkin take skilli virhe sinne väliin, niin lähtee. Tää, missä sulla lähtee? Helskaria. Viitsi nairi on uskomaton juttu kyllä. Oho, heitter. Ei kyllä. No niin, TK on vähän kiinnikäyttävä rankata siitä. Hyvin pelattu. Ei se mitään muuta. Meilläkö niitä kärsivällistä? Mä saisin niinku take virheellä tulla tässäkin. Paju pelaa aivan. Aivan jumalaisempi, mutta sitten tyyliin. Nyt ei tee yhtään mitä tapahtuu. Nyt TK ottaa riskejä menee reunalle. Nyt on vähän matku. Ja joka matki jälkeen pitää pitää tupakan mitään taukoa. Pikkuseen sopii, näin punaan. Nyt ois viitsa yhden grammisessa ehkä koenut sitä. Mutta on vielä yllätys! Rauskaa tätä eteen. Tietenkin rouskaa, mitä muuta? Viitsiä on. Mitä helkkari, mitä sä oot viimeinen? No, mä katsoin, että viimeinen kokki on. Tatista hyppäsi. On ihan kujalla. Pikkuseen soi ja kohta pidetään täällä nakupileen. 4-7 roistu. Pänniä mistoi. Elä. Pitäisikö ottaa kuin toinen ruut tämän palkolla vielä? Ruut. Siis periaatteessa tuo voi olla ihan hyvä, kun tuon palkon lyö, niin periaatteessa. Popi Pallu Stadium. Popi Pallu. Teeko meni tilavaa kenttää. Sä haluat tilaa tehdä. Arvatenkin, koska Paju on niin hyvin on kiinnit hallussa, niin pieni kenttä voi olla kuumaan kamaa. Tässä voi myöskin tehdä klik-läkit tuohon beachiin palkolla. Se on aina plussaa.
Tää joka kentässä on pieni ottaa, mutta tasasta paukutusta on kyllä. Eli joka ei, sillä on se hyvä, että te kentästä riippuen, niin vaihtelee taktiikoja. Kyllä on pyörittävä. Menee sen aika keskelle, että saa sitten reunalle ihan sama. Ja tää mitä väliä, kun oikeastaan, että missä mä pyörittelen. Teko pyöri kuin hyrrä. Paljon ympärillään. Ja vielä on kärsivällisyys mukana. Itse asiassa tässä mielessä se on parempi. Hei, olikin tosi ompu! Orman vastuun. Ai ai. Se on se keskijyky. Keskijykkykö niitä vielä? Joo, tosi hyvin pelattu taas pajolta. Ei sittenkään. Häthäili. Niin, on sitä, että kaikki muut on samanlaista. Sitten on keskijykky ja sitten on se megajykky. Megajykky ja pommi vielä. Ja tällä reunalla. Tällä reunalla. Baa. Ja siellä lähenee. Baa. Paju ennusti rolli hyvin ja miten teet dämsillä siitä. Nenämiä ei saa sieltä sinua. Kyllä, tuntuu hyvältä. Nyt luultavasti tilanne vähän jäämetty hetki. Joo, nyt en odota. Tässä voidaan nyt puhua niinku paskaa oikein urakalla. Voidaan puhua tälleen. Puhutaan joumista. Sitten voidaan siihen minua laittaa nopeutus. Joo, ne on semmonen. Montakin odotellaan vieläkin joudeta. Mulla on niinku kahdet kaveri häät ja yhdet ristiä, mitkä lähdit on. Niin no, että se on se muoksu. Sä oot se nyt massi. Yhtäkkiä sopa se häät. Sopa. Ei sä naimisi mua. Joo, mä oon mennyt. Aijaa! Päätin pitää omaa sukunimi. Ja sopa. Ei oo Facebook. Teekö mun paskaa on mun laaseria ja Paju ei saanut yhtään osumaan sun laskaan. Siinä on ruutta! Teekö painaa paata nyt kiinni erillä, niin sä saat olla päivänä. Oikin tämän lapselliset pasetukset oikein, mä en kestä näin. Nyt vaan pora. Teekö yrittää kovasti saada tappua tätä hyvää liiriä läpi ja Paju pystyy rankaseen noista. Teekolla meni nyt se kärsivällisyys. Se meni nyt se yrittää paljon saa älyttömästi ennustaa, jos kalkoo silloin, kun on nää tappuprosentit. Törkeästi hyväks käyttää sitä, että toisen pakko saada joku hyvässä tappuja. Nyt toi dash attack oli ikkäsen virhe, mutta ei tullut kuolemaan siitä, että ei mitään väliä. Power shield. Tässä prosentissa ei ole mitään väliä enää tulee sama kenttä. Laasereitikko voi ottaa vastaan ihan aivan hyvin, kunhan ei vaan niinku tuu sit hankkeesta. Noi! Paju ottaa aivan selvän juttuasemman tässä. Apunia. Nyt on niinku luultavasti pieni paju. Eikö hyvä, että pystyt tekemään samaa paju vastaan, pystyt tekemään naamia vastaan. Tää nyt näyttää pikkasen siltä, miltä se on näyttänyt viimeiset 6 settiä tähän asti. Nää on monta kertaa näytynyt kohdannut. Ja se on yleensä mennyt aina pajulle. Se voi tuoda tiettyjä paineita jo etukäteenkin. Nyt ei mene, siis Oulussa! Eiku joo, siis paljon aina ollut 2-0 johossa. Sitten mä oon vetänyt monta matsia putkeen. Oulussa sä oot voittanut aina hahmoja sitten saanut niin, muuta. Niin, mä oon ottanut runtua esiin jollakin hahmolla 2 matsia. Ja sitten mä oon voittanut 2 matsia putkeen, sitten hävin aina se viimeisen. Se meni Tampereella ja Oulussa silloin meni silleen. Eiku kiikko valmis kiikkailee. Nyt teko on mitään hyvää pressuria. Peach iskussa kuitenkin hitaammin startupin. Paitsi naisissa on poikkeuksena, mutta... Tietyllä tavalla kalkolla pystyy pitää semmoista pressuria päällä. Teko teki se aika hyvin. Tossa äsken pikkasen tyrjyty. Pikkasen tyrjyty tarkoittaa sitä, että runttua tulee, se on ihan varmaan. Sortoppia juomaan sieltä. Juokse kiikon vallassa. Sieltä ei tullut mitään pahaa. Täällä kusittelemassa jo. Ja Teko näyttää melkein siltä, että voisi tulla... Niin liusu kuin liukas. Bringing it back. Kohta lähtee meihin kautta. Nyt on tommoista tiipet pyörittelyä. Luultavasti paljon saa tapaa. Siinä oli hyvin kärsivältä sieltä. Teko saa vielä aika kovasti. Nyt pitää olla tekemään töitä. Ne on aivan... AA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 A
aamu kuin 2-0 lähellä. Fonks the Bonks! Ota Fonks. Mulla oli kyllä kulmaa kamaa Fonks, en tiedä kannattaa. Ota vaan tosta mukin. Joo joo, laatalle ja... Beats viittoi. Fonks the Bonks. Mulla oli just laatta ja Fonks. Tää on niinku meikä Fonks ikään intuuta. Paljon on kuitenkin taitoa Fonksia vastaan. Mitä? Minkä on molot läkeni laatalle Beatsia vastaan? En mä tiedä, mä ajattelinkin. Kuumaa kamaa. Ei voi ajattele, nyt se porra. Oho! Paljon oli aikaisemmin ongelmia Fox-mässöttiin vastaan, mutta nyt se on niinku opiskelusta ja kysellyt vissiin paremmin twiittelää, että vähän niinku, että miten mässöttiin taataan. Se on aika erinäköistä nykyään paljon pelaaminen Foxin vastaan kuin aikaisemmin, se on muuttanut tyyliinsä. Ja yhteensä jotain vanhempia matseja kattoo, niin mäkin oon voittanut paljon Foxilla, mutta viimeksi kun pelasin, niin 300 tuli, että... Tämä kenttä, tämä kenttä saa tulla virhe, mutta ei se ole. Rekka kanssa aina.
Täällä on siellä semmoset kaavut kyllä. Joku tuprutteleekin sieltä. Joku tuprutteleekin. Paapu pytyy. Tää matsi on alkanut just sen näköisesti, kun mä ajattelin. Niin tupakaa ja paskaa. Tietysti niinku... Niin onkin tupakaa ja pieni paapu sekoissa. Tietysti niinku TK voi vielä... Namiko. Jos sä saa nyt diarista sinne niitä menemään, niin siitä se lähtee. Mutta... Paljon jostain syystä niinku tää... Nää Space Animal... No, tää syystä painetaan nyt teille mitä, kun pitää molemmat tatit alas. Tää on nyt kuumaa. Niin lähtee, alamäki lähtee, niin se lähtee. Oha, väärä aerial. Aerial, tuo ei se ollut aerial. Ei ollut. Ois kyllä muuta me nähdä, jos TK on pitänyt takaisin, koska... Ilman muuta. TK on pitänyt tän Shining. Pistä TK menemään. Aerial! TK on uskomaton tasotus. Aivan uskomaton hyvä tasotus. 20 kertaa peräkkäin mennyt väärän. No, nyt mä rollaan! Nyt on vaan tärkeetä, että TK ei... Tärkeet, että TK ei mene niihin. Joo, siis TK on kuumaa. Nyt se otti grabin. Se oli paha. Nyt ei tullut C-grabiin siitä jostain. Oi! Bombos! Paljon päätti yrittää tätä erikoisempaa. Se oli ehkä virhe, jos on saanut toki. No nyt kun lähtee. Mikä ihme täällä on? Onko se oikeesti jotain ruokaa? Ei me samokaa oot täällä. Kyllä, siellä ruokaa tekee. Se on jäätävä haju. Sama kuin se saatana, kenen kevappi se oli siellä. Siellä Oulussa siis silloin, kun olit sä silloin. Silloin kun neukkukin oli. Oksille ei ole niin pelottava asiaa, että on reunalle läpi. Ei RT. RT kevappi silloin. Se on aina niinku piitsillä melkein stoppi siinä. TK on nyt pelottu, tässä ei oikein oo mitään se reunalle. Tää on tää matsi, tää on TK. Täällä on yksi tiukka matsi. Nyt on tiukkaa, nyt on tiukkaa. Kumpi voittaa? Paljon sai räpin, paljon ottaa huolimat voittaa. Miten käy? Joku saa mikrokenttä. Paljon ottaa huolimat voittaa, päästä jätä pois aina. Mitä? Hyvissä vastattu Fairi. Otti vähän runtua siitä, mutta nyt on nopeeta peliä. Paju yrittää pitää pressure päällä ja yrittää kasata jonkinlaista momentumia, kun on viikastokki. Okei, mikä banaani, vaan mikä se on? Ja näin, Paju menee Grand Final. Se on banaani.